Terve teille kaikille sinne. Nyt taitaa näkyä siellä. Alkaa ihmisiä ilmestymään. Niin aina mä haluan odottaa tässä vähän aikaa. Niin ennen kuin mä aloitan sitä, se aloitus on, mitä mä siinä meinaan puhua. Ja se on sellainen tärkeä asia. Toivon, että te tulitte siunatuiksi siitä viime viikon maanantain puheesta. Tämä on vähän niin kuin jatkumoa tai koskettaa tätä aikaa ja sitä, että miten me valmistaudutaan tähän aikaan. Vielä pikkusen aikaa odotellaan tässä. Joo. Me rukoillaan nyt tähän alkuun. Pyydetään, että Jumalan Pyhä Henki tulee tähän mukaan ja Pyhä Henki avaa sanaa meille. En yhtään luota siihen, mitä mä puhun omasta hengestä, omasta sielusta, vaan mä haluan puhua sitä, mitä Jumalan kansa tarvii tänä iltana. Ja Jumala tuntee jokaisen kuulijan siellä, tietää, mitä he tarvitsevat. Kiitos, taivaallinen Isä. Me ollaan avoimin sydämin tässä sinun edessäsi. Me ollaan avoimia sinulle, Herra. Sille, mitä sinun pyhä henkesi haluaa puhua. Ja mä pyydän Jeesuksen nimestä, sinä avaat tätä sanasi, Herra. Ja sinä avaat myöskin ihmisen sydämet, Herra, ja kaikkien kuulijoiden ja katsojien sydämet, Herra, vastaanottaa, mitä sinä haluat puhua Pyhän Henkesi kautta. Ja mä rukoilen Jeesuksen nimessä, että tämä tilaisuus, tämä live-tilaisuus, live-tilaisuus, saa olla nostamassa meitä hengessä, ei painamassa, vaan nostamassa ja rohkaisemassa, Herra. Se on sinun tahtosi. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tänä päivänä mä tulen puhumaan sellaisesta asiasta kuin usko. Ja uskon kautta. Mä tuun käyttämään sitä, puhumaan siitä Raamatun paikasta, hebrealaiskirjeen 11. luvusta, uskon kautta. Ja tämä tuli mulle voimakkaasti mieleen, kun mä huomasin semmoisen asian, että nyt kun maailma pimenee ja uskovat ottavat kantaa eri asioihin, NATO-asioihin puolesta ja vastaan ja mä huomasin sellaisen asian, minä en ota siihen kantaa näissä puheissani, enkä muutenkaan ota. Mä en ole siihen ottanut kantaa, koska mä huomaan, että silloin kun me otetaan kantaa johonkin asiaan, niin se on sitä toista vastaan ja se voi mennä lukkoon. Ja mulla ei oikeastaan ole mielipidettä tästä NATO-asiasta. Joo, mä olen rehellinen, mulla ei ole edes mielipidettä siitä. Oikeastaan nyt mä vasta huomasin, että ei mulla ole mielipidettäkään koko asiasta. Mutta se asia mä huomasin, että kun siitä käydään keskustelua ja sitten tästä tilanteesta, missä me nyt ollaan, niin siellä esille nousee sellaisia lauseita kuin pitäähän meidän käyttää järkeä. Ja sitten aletaan, ei eroteta yhtä asiaa. Se on se, että uskova ja omat johtopäätökset, ne on kahdessa eri leirissä voivat olla. Usko ja oma järkitila, oma järjen
tuotos ja se mitä ja omat mielipiteet, ne syntyvät, ne omat mielipiteet, ne joko syntyvät Jumalan sanasta, koska Jumala usko ja ne näkemykset, ne syntyy joko Jumalan sanan vaikutuksesta. Usko syntyy Jumalan sanan vaikutuksesta. Ja sitten ne järjen tuotteet, ne syntyy ihmisen omasta järjestä. Ja siihen on sekoittunut oma tunnemaailma, oma logiikka. No totta kai, kyllähän meidän pitää nyt järkeä käyttää hyvänen aika näissä asioissa. Ja sitä vartenhan Jumala on antanut meille järjen, että me käytetään sitä. Mutta usko on Jumalasta lähtöisin. Ja sitä me emme voi milloinkaan alentaa omaan logiikan ja järjen tasolle. Ajatelkaapa sitä asiaa. Tämä aika on hirvittävän paha aika ja vaikea aika. Ja nyt me tarvitaan uskoa ja luottamusta Jumalaan. Ja miten me voimme säilyttää uskon Jumalaan? Kuinka se voi syntyä meissä? Koska nyt Jumala haluaa vahvistaa uskovien uskoa, että he luottavat häneen. Ja tämä on tämän puheen tarkoitus. Ajatelkaapa sitä, kun Jeesusta seurasi valtavat kansanjoukot ja tuli sellainen tilanne, niin kuin te olette lukeneet, että asutuskeskuksista pois jossakin erämaassa tai lähiseudulla siellä Jeesuksen perässä oli noin 5000 miestä plus naiset ja lapset päälle. Ja he eivät olleet ottaneet evästä mukaan sinne. Ja opetuslapset tiesivät ja Jeesus tiesi, että kansan on nälkä. Ja Jeesus halusi auttaa heitä. Ja sitten joku opetuslapsista sanoi, että täällä on poika, jolla on 5 leipää ja 2 kalaa mukana täällä. Että he toivat sen Jeesukselle sitten. No miten Jeesus suhtautui siihen tilanteeseen? Voi poja. Mitä te kuvittelette? Käyttäkää nyt järkeänne. 5 leipää, 2 kalaa ja naiset ja lapset päällä. Voi hyvänen aika. Missä on teidän järkeä? Teidän ymmärryksen. Siis usko ei alennu tähän siihen tilanteeseen, että se katsoo niitä olosuhteita ja tilanteita. Vaan usko tulee siihen tilanteeseen ja muuttaa sen tilanteen. Usko ohittaa ihmisen kaiken sellaisen logiikan, inhimillisen logiikan ja järkeilyn. Inhimillinen logiikka ja järkeily tuottaa vain epäuskoa ja se tuottaa pelkoa. Ja kuinka moni uskova pelkää tänä päivänä. Ja tuolla kun katsoo kirjoituksia ja siellä on sellaisia oikein niin kuin, sillä tavalla sanottu, että minä en ymmärrä uskovia, jotka ovat NATOa vastaan. Minä en, että Jumala on antanut meille ymmärryksiä, nyt on niin ja niin. Ja kaiken takana on hänen oma pelkonsa, mitä hän kokee sisimmässä. Ja nyt minä sanon, jotka tulitte äsken, että minä en ota minkäänlaista kantaa NATOon, edes henkilökohtaisesti, omissa ajatuksissa. Minä en puhu puolesta, enkä puhu vastaan sitä. Mutta minä puhun, että uskoa emme voi alentaa inhimillisen järjen tasoon. Sillä on mitään tekemistä sen kanssa. Ja me katsotaan nyt täältä Jumalan sanasta tätä uskon olemusta ensin. Mitä on usko? Siis me selviämme, jos meillä on usko lopun aikana. Usko avaa nimittäin kokonaan meille Jumalan maailman ja Jumalan mahdollisuudet. Usko tuo sen meidän ulottuvillemme. Ja
Täällä sanotaan näin. 11. luku. Ensimmäinen jae. Mutta usko, luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Halo? Sen mukaan, mikä ei näy. Ja täällä sanotaan näin, että tästä näin, hetkinen, Noasta mainitaan, mä tulen kohta Noaan uudestaan. Uskon kautta rakensi Noan saatuaan ilmoituksen siitä, mikä ei vielä näkynyt. Hän sai ilmoituksen siitä, mikä ei vielä näkynyt ja mikä ei näkynyt. Se, mitä Jumala sanoi, että hän tulee tuhoamaan tämän maailman vedellä. Noa uskoi tämän ilmoituksen ja alkoi uskossa rakentamaan arkkia vastoin kaikkia inhimillistä ymmärrystä, koska milloinkaan ei ollut satanut siihen mennessä maan päällä. Vasta Noan aikana satoi ensimmäisen kerran. Raamattu sanoi, että kaste tuli ja kasteli sen maan yön aikana ja aamun aikana. Ja se sai kosteuden siitä, mutta se ei tullut suoraan taivaasta. Ja silloin maapallon ympärillä oli se pilviverho, mikä esti sen, että aurinko ei polttanut ja pääsit läpi. Ja se toi se kosteus yhdistyi siihen aurinkoon sitten. Ja Se kosteus tuli maan päälle, ja se oli maan päällä, ja kasteli kaiken, mikä tarvitsi vettä. No niin, mutta me ei mennä vielä siihen. Sitten täällä sanotaan yksi asia, mikä on, niin, täällä sanotaan näin, jae 3, 11 lukua hebrealaiskirjettä. Uskon kautta me ymmärrämme, että maailma on rakennettu Jumalan sanalla niin, että se, mikä nähdään, ei ole syntynyt näkyväisestä. Siis usko tuo esille näkyväiseksi näkymättömät tosiasiat. Ja nyt usko itsessään on näkymätön asia. Usko tulee, se on Jumalan lahja. Vaikeassa elämän tilanteessa me rukoilemme asioita. Minäkin sain tuossa yhden rukouspyynnön jo 2-3 tuntia sitten. Ja minä kävin rukoilemaan, se oli vakava rukouspyyntö. Ei vielä tiedetty mitään niin mitä on tapahtunut. Minä sanoin vaan, että me voidaan lopettaa tämä puhelu. Mä haluan heti käydä rukoilemaan. Mä haluan kuunnella, mitä Jumalan henki sanoo. Ja nyt, kun mä aloin rukoilemaan yhden ihmisen puolesta, jota se koski. Mä aloin rukoilemaan siinä. Ja yhtäkkiä mä koin, kaikki on ok. Ei ole mitään hätää. Henkilö oli kaduksissa ja en tiedä, näkään päivänä tiedä, onko me löytynyt vielä. Mutta hengessä kokee asioita. Tulee vain usko sisimpään, että kaikki on ok. Halleluja. Ja tämä mä oon kokenut monta kertaa. Nyt usko, me ymmärrämme, että maailma on rakennettu Jumalan sanalla. Jumalan sana on näkymätön sana. Jeesus sanoo monta kertaa siellä jollekin, joka oli hakemassa apua, ihmiset, jotka olivat hakemassa apua. Jeesus sanoi, ainakin kerran siellä mainitaan se, että niin sellainen tilanne oli, että hänelle oli lähetetty henkilö Jeesuksen luokse ja sanottu, että se ja se henkilö sairastaa nyt ja on vakavasti sairas. Että tule sinä ja parana hänet. Ja sitten, kun hän oli matkalla, niin sitten tulikin tieto, että se henkilö, tyttö oli kuollut jo. Niin Jeesus sanoi, että älä pelkää, usko ainoastaan. Usko ainoastaan. Tämä on Jeesuksen toimintatapa. Silloin, kun on äärettömän vaikea tilante, me emme selviä, jos meillä ei ole Jumalasta syntynyttä uskoa. Ja mä haluan Jumalan sanasta tuoda tämän esille. Mun sydämellä on Jumalan kansa tänä aikana.
pelokas Jumalan kanssa. Mä todella haluan nostaa Jumalan sanalla Jumalan lapsia. Ja nyt, mikä synnyttää pelon? Yksi asia, kun me ajatellaan tätä tilannetta ja Putin touhua ja tekee hirveitä asioita. Ja me pelkäämme, mitä Venäjä, tuleeko Venäjä, milloin tulee, jos tulee ja näin edelleen. Ja tällä tavalla. Niin meidän sisimmässä me syntyy pelko. Ja nyt tämä pelon voittaminen, pelko on uskon vastakohta. Se ei aina ole epäuskon vastakohta. Pelko tuo kyllä epäuskoa, mutta pelko on uskon vastakohta ja usko on pelon vastakohta. Kun me saamme sisimpäämme uskon, niin pelko häviää. Halleluja. Jumala haluaa antaa meille luottamuksen. Ja nyt yksi asia, miksi ihminen voi pelätä ja miksi uskovakin voi pelätä. Hän ei ole varma omasta pelastusvarmuudestaan. Hän on syyllinen Jumalan edessä. Hän ei tiedä, olenko mä pelastettu vai enkö minä ole pelastettu. Ja nyt tämä epätietoisuus aiheuttaa pelkoa. Mitä jos tulee Suomeen hyökätä ja miehitetään tämä? Alkaa uskovien vainot ja alkaa ja leipä loppuu ja tulee vaikeata ja kuinka minä selviän? Tulee pelko. Ja nyt Jumala tarjoaa tähän, Jumalan sana tarjoaa tähän avun. Ja se, että meillä on tietoisuus siitä, meillä on varmuus, että juuri nyt, tänä hetkenä minä olen valmis. Tapahtui mitä tapahtui. Jos Jeesus tulee, minä olen valmis. Jos ei ole tätä varmuutta, sisimmässä on pelko, koska tulee ajatus, että jos mun asiani ei ole kunnossa, niin eihän Jumala välitä minusta. Välittääkö Jumala minusta vai ei? Ja nyt me mennään eteenpäin. Me rakennetaan nyt uskoa tätä lopun aikaa varten ennen kaikkea. Neljäs jae, hebrealaiskirjan 11. lukua. Uskon kautta uhrasi Aabel Jumalalle paremman uhrin kuin Kain. Ja uskon kautta hän sai todistuksen, että hän oli vanhurskas. Hän sai todistuksen uskon kautta, että hän on vanhurskas. Mitä tarkoittaa sana vanhurskas? Että hän on Jumalan edessä pyhä ja nuhteeton ja puhdas. Hän ei koe syyllisyyttä. Hän sai uskon kautta tämän todistuksen. Ja mihinkä se perustui? Ja uskon kautta hän sai todistuksen, että hän oli vanhurskas, kun Jumala antoi todistuksen hänen uhrilahjoistaan. Ja uskonsa kautta hän vielä kuoltuankin puhui. Jumala antoi todistuksen hänen uhrilahjoistaan. Ja mikä se oli? Se oli eläinuhri, minkä Aabel uhrasi. Ja minkä tähden hän uhrasi eläinuhrin? Hän eli kauan aikaa. Hän oli Aadamin ja Eevan poika. Molemmat oli Kain ja Aabel. Aabel oli Aadamin ja Eevan poika. Ja Aadam ja Eeva olivat langenneet syntiin. Ja ihmiset olivat syntisiä. He jo perintönään kantoivat tätä syntistä luontoa. Ja molemmat, Kain ja Aabel, uhrasivat Jumalalle. Toisella oli otollinen uhri, toisella ei ollut. Ja nyt, kun Aabel uhrasi eläimen, hän sai todistuksen Jumalalta hänen uhristaan. Nyt Jumala on antanut, tämä eläinuhri, minkä hän uhrasi, se oli esikuva Jeesuksesta. Ja nyt Jumala on antanut todistuksen, että Jeesuksen uhri oli täydellinen meidän puolestamme. Ja Jumala todisti sen sillä tavalla, että herättämällä poikansa kuolleista. Halleluja. Ja kun Jeesus oli
antoi itsensä uhrina meidän puolestamme. Hän meni Jumalan eteen oman verensä kautta ja kanssa. Ja tämä veri oli todistuksena Jumalalle, että hän tuli maailmaan. Hän oli ollut maailmassa ja vuodattanut puhtaan veren, joka virtasi hänen suonissaan. Hän oli täydellinen ihminen. Hän oli ihminen lihavertaja ja hengen, sielun ja ruumiin puolesta. Hän oli ihminen, mutta hän oli samalla Jumala. Ja sen tähden, koska hän oli Jumala, hänen suonissaan, sen jumalallisuuden tähden ja lankeamattomuuden tähden, hän ei langennut milloinkaan. Jossain oli, hänellä oli mahdollisuus langeta, mutta hän ei langennut. Ja hänellä oli puhdas veri suonissaan. Ja nyt kun hän kuoli ja vuodatti verensä, Raamattu sanoi, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä ja vanhurskauttaa ihmisen. Kun sinä uskot niin kuin Aabel uskoi, luotti siihen uhriin, sinä luotat Jeesukseen Kristukseen. Sinä olet Jeesuksessa. Niin nyt Jumala hyväksyy sen, kun poikansa täydellisen työn sinun puolestasi. Sinä et ole oman itsesi varassa uskovainen. Ja voi, se on kivuliasta nähdä, kun monet yrittävät pitää sitä Jumalan suhdetta Jumalaan kunnossa sillä tavalla, että koko ajan heitä epäilyttää ja koko ajan he askartelevat, kelpaanko minä Jumalalle vai enkö minä kelpaa. Tämä vanhurskausasia, sen ymmärtäminen on vielä sisäistämättä. Ja nyt Raamatun kaikista tärkein asia on, että vanhurskas, sen sisäistäminen, vanhurskas on elävä uskosta. Ja vanhurskaaksi tullaan uskon kautta, armosta uskon kautta Jeesukseen. Vanhurskaus on Jumalan lahja, koska tämä vanhurskaus perustuu Jeesuksen täytettyyn työhön. Me saamme saman puhtauden ja pyhyyden, mikä oli Jeesuksella täällä maan päällä. Sen hän lahjoittaa meille uskon kautta armosta ja on lahjoittanut. Sinä uskova veljeni ja sisareni. Tämä on sinun perustasi, että sinä et pelkää, etkä epäile, oletko sinä Jumalan lapsi vai ei. Jos lopun aikana pelkäät, kuinka sinä voit luottaa Jumalaa? Koska sä ajattelet, hyväksyykö se Jumala, kun nyt tuli räpeleltyä oikein kunnolla. Ai, ai, ai. Tuli pikku matsit otettua tuossa vaimon kanssa tai ukon kanssa ja kerta kaikkiaan suorat sävelet siinä annettiin. Ja voi, voi, ja tällaisia asioita sattuu, jotka sitten laittavat epäilemään sitä monia, että olenko minä nyt vanhurskas ja otollinen Jumala. Minä sanon sinulle, minä olen monta kertaa sanonut, että Jumala ei ole sellainen, että hän joka toinen päivä tai joka toinen tunti on siellä elämäkirjan kädessään, kuka on kirjoitettu elämänkirjaa, kuka ei ole. Ai nyt se Pekka lankesi. En tiedä, katsoako kukaan Pekka tätä nyt tällä hetkellä, mutta nyt se Pekka lankesi syntii ja Jumala ottaa pyyhekumia. Ei kun pyyhkii pois sen Pekan nimensä. Ai nyt se teki parannuksen. Ei muuta kuin kirjoitetaan se taas uudestaan tänne. Meillä on ymmärtämättä ehkä yksi asia. Uskova ihminen tekee parannusta armon alla, eikä tuomi. Me emme ole täydellisiä vaelluksessa. Me lankeilemme. Me emme ole täydellisiä itsessämme. Meidän ajatusmaailmamme, meidän psyykkeemme, meidän tunnemaailmamme, tahtomme, ymmärryksemme ei ole vielä uudesti syntynyt. Henki on uudesti syntynyt. Henkemme puolesta me olemme uudesti syntyneitä. Mutta meillä on myöskin tämä psyyke. Meillä on oma sielun elämämme. Meillä on tämä ruumis, missä me eletään.
Mutta tämä vajavaisuus, mikä meillä on, se ei pyyhi pois meidän vanhuskauttamme, koska se on, Paavali sanoi sillä tavalla, että Jumala tuntee meidät siitä hengestä, minkä hän on meille antanut. Jumalan hengestä. Se on annettu meille vakuudeksi, että me olemme Jumalan lapsia. Kun me uudesti synnyimme, kun me tulimme vanhurskaiksi Jumalan edessä, puhtaiksi ja pyhiksi, Jumala antoi henkensä meidän henkeemme ja uudesti synnytti sen. Ja Jumala tuntee meidät tästä hengestämme, ei psyykkestä. Kuule, taivaassa enkelit ei kerro sitä, että joo, tunnetko sä se Hannun, Gabriel tai Mikael tai mitä nimi siellä on, tunnetko sä Hannun? Joo, kyllä mä olen. Ai, se on se kauhea kaveri. Viestit kulkee siellä taivaallisissa. Ai, se on se. No, tää oli ehkä vähän semmoinen oma vertaus tähän tilanteeseen. Mutta kuka... Jumala näkee meidät vanhurskaaksi. Ja minkä tähden? Koska se on, veri on todistuksena siellä Jumalan edessä. Jeesuksen veri meidän puolesta. Halleluja. Ja mä otan nyt yhden semmoisen esimerkin. Nopeasti tuota vanhasta testamentissa. Siellä on monta sellaista niin kuin pääuhria. Viisi oikeastaan sellaista pääuhria. Mitä Israelin kansa uhrasivat, ja jokainen näistä uhrista oli esikuva Jeesuksesta. Ja siellä mainitaan kaksi asiaa, kaksi syntiä. Toinen on syntiuhri, ja toinen on sitten tämä, hetkinen, eri käännökset antaa vähän erilaisia noita, täältä, kolmannesta Mooseksen kirjasta, ensimmäinen luku. Polttouhri. Ensimmäinen oli polttouhri. Ja toinen oli ruokauhri. Ja kolmas oli yhteisyyhri. Ja neljäs oli syntiuhrilaki. Ja sitten vielä siellä oli yksi. Mutta nyt mä puhun tästä syntiuhrista ja polttouhrista, jotka molemmat uhrattiin. Ja kun ne uhrasivat, molempien piti olla puhtaita eläimiä, virheettömiä eläimiä. Tämä kuvasi virheetöntä Jeesusta, joka uhrasi itsensä. Ja se, että ensimmäisenä mainitaan tämä polttouhri ennen syntiuhria. Mehän automaattisesti ajattelemme, että kun me tullaan Jumalan eteen, niin ensimmäinen kysymys on, että pitää se syntijuttu ratkaista. Ja syntiuhrihan siinä on tärkeä. Syntiuhri on äärettömän tärkeä. Sitä ei oteta pois. Mutta tässä mainitaan ensiksi polttouhri. Ja mä kerron jotakin tästä, joka liittyy meidän vanhurskauttamiseemme armosta uskon kautta. Ja tämä on sellainen asia, mikä on hyvin tärkeä ymmärtää. Me olemme ymmärtäneet, että Jeesus kärsi syntiuhrina meidän puolestamme. Ja Jeesuksen veri puhdistaa. Mutta me emme ole ymmärtäneet vielä polttouhri. Ja nyt mä kerron siitä. Kun polttouhri, ihminen, israelilainen uhrasi polttouhrin, siinä piti, se piti avata se uhri. Se piti avata tästä näin, vedettiin puukolla auki. Ja sieltä otettiin kaikki, mitä sisällä oli, sisällykset pois sieltä. Sieltä erotettiin munuaiset, maksat ja kaikki nämä näin. Ja se oli tällainen. Ja sitten se poltettiin, tämä polttouhri, poltettiin siellä. Mä lyhykäisesti kerron tämän merkin. Minkä takia se avattiin, nämä näin otettiin pois. Raamatussa sanotaan siellä, että Jumala tutki, vanha käännös, sanotaan 38-33 käännös, munaskuut. Kaikki mitä Jumala ihmisessä on, Jumala tutkii. Ja nyt me uskovina olemme pysähtyneet semmoisen itse tutkimukseen. Me tutkitaan ja pengutaan itseämme läpi kotaisin, kelvataanko me Jumalalle, kun me tullaan Jumalan eteen. Ja nyt tämä polttouhri kuvaa sitä, että kun se uhrattiin, niin tämä polttouhrin piti olla täydellinen ja tämä polttouhri tutkittiin. Uhri tutkittiin, ei uhraajaa.
Ja kun uhraaja tuli tämän polttouhrin kanssa, polttouhrieläimen lampaan kanssa, Jumalan eteen, hän, Raamattu sanoi, että pankoon kätensä sen päälle. Sen uhrieläimen päälle. Ja sitten sanotaan, että se tuottaa sovituksen ihmiselle. Se tuottaa sovituksen. Siinä ei mainita synnistä mitään. Minkä takia? Koska nyt Jeesus, kun hän uhrasi itsensä polttouhrina, niin Raamattu, Jumala tutki oman poikansa ennen sitä. Hänen vaelluksensa tutkittiin. Ja Raamattu sanoo, Jeesus oli kuuliainen kuolemaan, hamaan ristin kuolemaan asti. Hänet tutkittiin, oliko hän kaikessa täydellinen. Hän kävi läpi ruoskimiset, häntä hakattiin. Kun hänet ristiin naulittiin, hänet tutkittiin, hänen kaikki motiivinsa. Ja Jeesus sanoi siellä rukoilleen, Isä, anna heille anteeksi. He eivät tiedä, mitä he tekevät. Tämä oli hedelmä. Tämä oli sen uhrin hedelmä. Tämä oli sen uhrin todellinen olemus, joka rukoili niiden puolesta, jotka olivat hänet hakanneet ja piesseet. Ja nyt lävistäneet hänet naulalla ristille ja pilkkasivat häntä. Hän rukoili heidän puolestaan. Ja Raamatussa sanotaan, että Jeesus uhrasi itsensä Jumalalle. Hän oli suloinen tuoksu. Tästä uhrista sanotaan, että se oli suloinen tuoksu. Samoin kuin ruokauhrista mainitaan. Se oli suloinen tuoksu Jumalalle. Nyt Jeesus, kun hän oli siellä keskimmäisellä ristillä, hän ei missään vaiheessa langennut syntiin. Ja hänen puhtautensa säilyi kuolemaan asti. Halleluja. Ja nyt kun me panemme kätemme Jeesuksen päälle, niin tiedätkö, sama puhtaus tulee meihin. Tämä on tämän uhrin sanoma. Tämä on tämän uhrin sanoma, että se puhtaus, mikä oli siinä uhrissa, kun se tutkittiin, niin se tulee uhraajan osaksi. Elikkä uhraajan ei tarvitse ruveta penkomaan itseään, vaan hän panee kätensä uskossa sen uhrieläimen päälle ja vastaanottaa anteeksi antamuksen ja puhtauden. Ja laskekoot käteensä polttouhrit teuraan päälle, niin se on oleva otollinen ja tuottava hänelle sovituksen. Siis uhri oli otollinen. Ja se tuottaa se otollinen uhri sovituksen. Se puhdistaa ihmisen ja vanhurskauttaa hänet. Ja täällä viimeinen jae tätä lukua, missä puhutaan polttouhrista. Sittenhän ryväisköön sen auki siipien kohdalta. Tässä puhutaan nyt näistä erilaisista uhreista, koska siinä käytettiin lintuja, lampaita ja sitten nautaeläimiä. Niitä kuitenkaan irroittamatta pappi polttakoon sen alttarilla halkojen päällä, jotka ovat tulessa. Se on polttouhri, suloisesti tuoksuva uhri. Jeesus oli suloisesti tuoksu. Samalla tavalla kuin se uhri on suloinen tuoksu. Me olemme suloinen tuoksu Jumalalle, tämän uhrin tähden. Halleluja. Sä olet suloinen tuoksu Jumalalle, kun sä luotat siihen uhriin, jotka omaa itteensä. Amen. Halleluja. Ja hoppas vi förstår vad jag säger nu. Mä saan ruuttiakin kattokas nähäs. Mä toivon, että sä ymmärrät. Sä sisäistät tämän. Uskon kautta uhrasi Aabel Jumalalle paremman uhrin. Uskon kautta. Ja hän sai todistuksen hänen uhrilahjoistaan. Ja uskonsa kautta hän vielä kuoltuankin puhui. Kuolemansakin jälkeen puhui. Hän oli otollinen Jumala. Halleluja. Ja tämä on meidän perusta. Meidän luottamuksemme perusta Jumalaan. Että me tiedämme, meidät on vanhuskautta. Sitten mennään eteenpäin. Uskon, tässä puhutaan Eenokista, Haanokista, siitä kuulet harvoin varmaan
puhuttava. Sitä puhutaan hirmu vähän. Mutta tämä merkittävät sanat täällä sanotaan. Uskon kautta otettiin Enok pois näkemättä kuolemaa, eikä häntä enää ollut, koska Jumala oli ottanut hänet pois. Sillä ennen pois ottamistaan hän oli saanut todistuksen, että hän oli otollinen Jumala. Siis uskon kautta me olemme niin kuin Aabel vanhuskauta, uhrin tähden. Ja sitten uskon kautta otettiin Enok pois näkemättä kuolemaa. Tämä Enok, tämä mitä tapahtui Enokille. Siis hän oli yksi, toinen henkilö niistä, Elia oli toinen ja Enok oli toinen, joka otettiin pois näkemättä kuolemaa. Ja nyt tämä Enok, hän on esikuva seurakunnasta. Hänet temmattiin pois. Uskon kautta otettiin Enok pois näkemättä kuolemaa. Eikä häntä enää ollut, koska Jumala oli ottanut hänet pois. Uskon kautta me ymmärrämme. Me otamme sen vastaan. Meidät temmataan Jeesuksen luokse. Se on ylöstempaus. Halleluja. Kiitos Jumala. Sillä ennen poisottamistaan hän oli saanut todistuksen, että hän oli otollinen Jumalalle. Hän oli saanut todistuksen, että oli otollinen Jumala. Ennen poisottamista. Hän oli todistus. Meillä on todistus hengessämme, kun me olemme uudesti synnyneet. Jumala on antanut henkensä meidän henkeemme todistukseksi, että me kuulumme hänelle. Enok sai todistuksen myöskin. Ja vanhassa testamentissa annetaan ymmärtää, oliko se 300 vuotta jonkun tapahtuman jälkeen. Siellä mainitaan, että Enok vaelsi Herran yhteydessä. Eikä häntä enää ollut sen jälkeen. Hän vaelsi, siis jos joku sanoo, että mä oon uskovaisena niin yksin. Ajattele, kun Raamattu ei mainittu, että Enokilla olisi ketään kavereita siellä, uskovia kavereita. Kokoonnutaanko yhteen, pidetään rukosin tänä iltana ja näin. Hän vaelsi Jumalan yhteydessä, eikä häntä enää ole. Seurakunta vaeltaa Jumalan yhteydessä. Ja uskon kautta, eräänä päivänä, meidät temmataan tuonne Jeesuksen luokse. Sitten mennään eteenpäin. Mutta ilman uskoa mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Tätä on monta kertaa niin kuin toiset ajattelevat, että se on vähän niin kuin tuomitseva ja arvosteleva. Ei mulla ole mitään uskoa. Ja sitä ihaillaan hirveän paljon tänä päivänä uskovien keskuudessa. Sitä, että ei ole uskoa. Mä olen niin heikko ja mä olen sitä ja tätä. En mä nyt oikein tiedä mistään mitä. En mä nyt varma pelastuksesta. Ja tämmöistä näin. Sitä pidetään semmoista niin kuin alamittaisuutta ja itsensä painamista. Pidetään niin kuin hengellisenä hyveenä ja melkein kuin pyhitykseen huippuna. Kyllä sä nyt oot pyhä, kun sä koko ajan nyt. Oot niin masentunut ja tiedostat tuon oman huonoutesi koko ajan ja askartelet sen kanssa ja tunnustat itsellesi ja toisillekin, kuinka paska sä olet. Ja siinä löyhkässä sitten viihdytään. Voi että, vähän sonta haisee, mutta se kuuluu asiaan, kun me ollaan niin sellaisia ja tällaisia. Ja monet, anteeksi vaan, nyt mä pamatan sanoa yhden jutun. Mikä mun on monta kertaa tehnyt mieli sanoa? Monet uskovat. Pyörivät omissa liemissään ja omissa niissä hajuissaan kuin matopaskassa. Se tuntuu, että se on se hengellinen ravinto. Se oma huonouden tunne. Nytpä tuli sanottua tämäkin. Kuka Jumala? Täällä sanotaan, että joka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että hän on. Siis uskon kautta. Ja tätä uskoa, tämä usko, uskon kautta, tämä usko on Jumalan lahja.
Meidän elämämme, me emme kasva epäuskossa. Me emme kasva siinä, että me morkkaamme itseämme. Te muistatte sen viisi leiviskää ja kaksi leiviskää saanut. Ja sitten se yhden leiviskän ihminen, niin kuin Raamattu sanoo, että he kaikki saivat jotakin. Yksi sai viisi leiviskää, toinen sai kaksi leiviskää ja yksi sai yhden leiviskän. Ja sitten heidän isäntänsä sanoi, että asioikaa näillä sinä aikana, kun minä olen poissa. Ja sitten kun isäntä tuli, niin viisi leiviskää sanoi, että mä olen saanut toiset viisi leiviskää, että mä olen asioinut niillä. Ja sitten oli se, joka oli kaksi, niin hänkin oli asioinut niillä. Sitten tuli yksi ja sanoi, minä hautasin sen maan, koska minä tiedän sinut kovaksi mieheksi. Hän sanoi isänelle, minä tiedän sinut kovaksi mieheksi. Hän sanoi siis Jumalalle, minä tiedän, että sinä olet kova. Sä olet julma. Sinä otat sieltä, mistä ei ole otettavissa ja niin edelleen. Sinä vaadit sieltä, mistä ei ole kenelläkään mitään annettavaa. Sä oot kova mies. Hän sanoi Jumalasta tällä tavalla. Ja nyt me Suomessa uskovat ollaan niin kuin otettu ihanteeksi tämä näin. Että mä laitan sen tuonne maahan, että kynttilääni pieni palaa nyt, Jeesus sen sytytti. Mulla on vaan tämmönen pikkunen kynttilä ja mä nyt luotan, että tämäkään ei sammu. Ja mä varjelen sitä kynttilää, että kukaan ei vain puhaltaisi ja se lähti sammuisi sitten. Ja tällä tavalla näin. Ja me varjellaan sitä. Kynttilääni pieni palaa nyt. Jeesus sanoi, että tulee sytyttää se lamppu. Eikä pistää sitä piiloon, vaan nostaa se ylös. Ja nyt meillä pitää tämä mentaliteetti niin kuin vaihtua tästä yhden talentin, yhden leiviskan saaneen henkilön sitä uskonnollisesta luonteesta. Se oli täyttä uskontoa ja se oli vale, että Jumala oli julma Jumala. Jumala on armosta rikas. Meidän pitää perehtyä sitä, mitä Jumala on Kristuksessa meille antanut. Niin kuin mä olen tänä iltana tästä puhunut. Mitä me olemme Jeesuksessa. Me olemme vanhurskaita, me olemme Jumalan lapsia. Siitä meidän pitää iloita, halleluja, ja mennä voimassa eteenpäin. Ja täyttyä uskolla ja luottamuksella Jumalaan. Joka Jumalan tykö tulee, hänen tulee uskoa, että Jumala on. Minä uskon, Herra, mä uskon, sinä olet, sinä palkitset, halleluja. Usko tulee kuulemisesta, kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Mutta jos me ollaan tämä Raamattukin haudattu tonne multiin ja sinne, niin en minä, että mulla on vaan tämä pikkuinen usko. En mä tarvii niin kauhean suurta uskoa. Mä oon vaan tällainen hiljainen hissukka ja haluan olla lopun ajan. Ettei vaan niin kuin halua olla kenellekään vaivaksi. Meidän tulee täyttyä Jumalan sanalla. Meidän tulee täyttyä uskolla. Meidän tulee täyttyä rohkeudella. Amen. Sitten Noosta. Uskon kautta rakensi Noon saatuaan ilmoituksen siitä, mikä ei vielä näkynyt. Pyhässä pelossa arkin perhekuntansa pelastukseksi. Ja uskonsa kautta hän tuomitsi maailman. Ja hänestä tuli sen vanhurskauden perillinen, joka uskosta. Uskon kautta rakensi Nooa. Siis Jumala oli sanonut hänelle, tämä maailma tullaan tuomitsemaan. Kaikki ihmiset tulevat kuolemaan lukuun ottamatta teidän perhettä. Sinun perhekuntasi. Tämä oli ilmoitus. Tämä oli Jumalan sana Noolle. Ja uskon kautta rakensi Nooa. Usko ei ole semmoista paikallaan olemista, että pällistelemistä ja voimatonta miettimistä ja pohdittaa. Usko laittaa meidät toimimaan sen sanan mukaan. Ja Jumala oli antanut
kehoituksen rakentaa arkki. Ja Noa alkoi rakentamaan sitä arkkia. Hengellisessä mielessä tämä arkki, pelastuksen arkki, on esikuva Jeesuksesta. Noa rakensi arkkia. Me rakennamme itseämme Jeesuksessa Kristuksessa. Me rakennamme omaa hengellistä kasvuamme. Me rakennamme, ammennamme Jumalan sanasta niitä asioita, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Ja siellä on valtava määrä niitä asioita. Siellä on yli 160 kertaa Paavali viittaa sellaisiin asioihin, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Ja mitä me olemme hänessä. Mitä me olemme jo Jeesuksessa. Ja mitä Jumala on meille Kristuksessa luvannut. Mitä hän on meille luvannut ja mitä hän, mistä me tänä päivänä saadaan nauttia. Ja siinä riittää tässä meille kaikille niin, mutta kyllä ammentamista tästä Jumalan sanasta. Ja parhaiten ne löytyvät roomalaiskirjeestä, efesolaiskirjeestä, kolossalaiskirjeestä ja galattalaiskirjeestä. Löytyvät nämä totuudet siellä. Ja hebrealaiskirjeestä. Ja mä uskon, että Paavali on sen kirjoittanut. Ja nyt Noa rakensi arkkia. Pyhässä pelossa. Jumala, se oli pelottava asia. Maailma tullaan tuhoamaan. Ja sinä tulet pelastumaan. Ja nyt tämä arkki tulee koitumaan pelastukseksi. Pelastuksen arkki, joka oli esikuva Jeesuksesta. Ja uskon kautta hän tuomitsi maailman. Ajatelkaa, hän tuomitsi maailman. Mitä se tarkoittaa, että hän tuomitsi uskonsa kautta maailman? Jumala oli sanonut, että tämä maailma tullaan tuomitsemaan. Ja nyt kun me tiedämme sen asian, että tämä maailman yllä lepää Jumalan tuomio. Ja Noan aikana Jumala tuomitsi sen veden kautta. Ja lopun aikana Jumala tulee tuomitsemaan sen tulen kautta. Kaikki, mikä maailmassa on tulee, on tulen ruokaa. Ja se tuomio maailmalle tulee tulen kautta. Ja usko ja Jumalan sana on tästä puhunut. Ilmestyskirja ennen kaikkea puhuu tästä asiasta. Pietarinkin puhuu tästä asiasta. Ja Paavalikin mainitsi näistä asioista. Jumala tulee tuomitsemaan tämän maailman. Ja me ymmärrämme sen uskon kautta, koska Jumalan sana on tämän ilmoittanut. Se on vääjäämätön tosiasia. Tämä maailma tullaan tuomitsemaan. Ja me olemme yhtä mieltä tästä Jumalan kanssa. Me uskomme tämän tosiasian. Ja kun me uskomme, me emme rakenna mitään tämän maailman varaa. Emme mitään. Emme turvallisuuden tunnetta. Me emme löydä tästä maailmasta turvaa. Me löydämme sen Jeesuksessa ainoastaan. Ja mä luen tähän väliin yhden raamatun paikan. Mä laitan vähän lisää valoja, niin mä näen paremmin tätä sanaa tässä. Mä luen täältä semmoisen asian, että mikä on hyvin lohduttavaa meille kaikille, joka puhuu Jumalan tuomiosta. Mä täältä ensimmäistä tessalonikkalaiskirjeestä, 5. luvusta. Siellä puhutaan meille uskoville hyvin tärkeitä asioita, että mikä on meidän kohtalomme tässä maailmassa. Kun Jumalan tuomiot tulevat. Viides luku ensimmäistä tessalonikkalaiskirjettä. Täältä alusta. Mutta aikakausista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa, sillä te varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varasyöllä.
Nyt Herran päivä Raamatussa tarkoittaa tuomion aikaa. Jumala lähtee tuomiolle maailmaa vastaan. Se on Herran päivä. Se on tuomion päivä. Ja siellä puhutaan vanhassa testamentissa hyvin paljon. Profeetat puhuvat tuomiosta. Se on myrskyn aikaa. Se on Jumalan tuomion. Se on hirveä aikaa. Ja täällä sanotaankin, että Herran päivä tulee niin kuin varasyöllä. Kun he sanovat, nyt on rauha, ei hätää mitään. Silloin yllättää heidät turmio. Siis tämä on Herran päivä. Alkaa tuomio. Niin kuin synnytyskipu raskaan vaimon, eivätkä he pääse pakoon. Mutta te veljet, ette ole pimeydessä niin, että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas. Sillä kaikki te olette valkeuden lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön, emmekä pimeyden lapsia. Halleluja. Jumala erottaa meidät. Ja sitten siellä sanotaan niin, että 8. ja eteenpäin. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit. Ja olkoon pukunamme uskon ja rakkauden haarniska ja kypärinämme pelastuksen toivo. Tämä on se meidän puolemme. Että me olemme pukeutuneet uskon ja rakkauden haarniskaan ja kypärinämme pelastuksen toivo. Sillä ei Jumala ole määrännyt meitä vihaan. Herran päivä on Jumalan vihan aikaa. Ja Paavali sanoi selkeästi, sillä ei Herra ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Aivan samalla tavalla kuin arkki koitui, joka oli esikuva Jeesuksesta, koitui Noalle pelastukseksi, niin samalla tavalla Jeesus, Jumala on valmistanut pelastuksen Jeesuksessa, Kristuksessa. Hän ei ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen, Kristuksen kautta. Siis Jumalan tuomio ei tule yltämään uskoviin. Koska tämä maailmahan silloin tuomitaan. Silloin Jumalan viha kohdistuu tähän langenneeseen maailmaan. Siihen maailmaan, joka vihaa Jumalaa, joka ei ole ottanut evankeliumia vastaan. Jumalan viha tulee. Niitä, jotka ovat Jumalaa vastaan ja taistelevat henkeen ja vereen. Ja pilkkaavat Jumalaa, niin kuin ilmestyskirjassa sanotaan. Eivät tee parannusta. Vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, joka on kuollut meidän edestämme, että me valvoimme tai nukuimme, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Ajattele, Raamattu sanoo, että koska hän on kuollut meidän edestämme, että me valvoimme tai nukuimme, oltiin nukkumassa tai missä tahansa, eläisimme yhdessä hänen kanssaan. Raamattu sanoo, että me elämme yhdessä hänen kanssaan. Amen. Me elämme Jeesuksen kanssa. Sen tähden kehoittakaa toisianne ja rakentakaa toinen toistanne niin kuin teettekin. Me rakennetaan toinen toista pysymään Jeesuksessa. Ja kun me olemme Jeesuksessa, niin meidän ei tarvitse pelätä. Jumala ei siis ole, meitä määrännyt vihaan. Se ei kerta kaikkiaan ole meidän osa. Ja nyt me mennään hebrealaiskirjassa eteenpäin. Ja nyt me puhutaan vähän Abrahamista. Uskon kautta oli Abraham kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi. Ja hän lähti tietämättä, minne oli saatu. Tämä on nyt uskovan ihmisen elämää myöskin. Abraham on meidän uskomme isä, sanoi Raamattu. Ja kaikki, mitä tapahtui uskovalle, ne olivat esikuvallista meille. Abraham usko ei elänyt vanhan liiton aikaa. Hän ei siinä mielessä elänyt vanhan testamentin aikaa, siis siinä mielessä, että hän elisi lakiliitossa. Hän eli armoliitossa. Ja sen tähden sanotaan, että hän on meidän uskomme. Abraham on meidän uskomme isä. Me pelastumme samalla tavalla uskon kautta, niin kuin Abraham. Abrahamille sanottiin, että hän, Jumala julisti hänet vanhuskaaksi sen tähden, että hän uskoi Jumalaa. Hän uskoi, kun Jumala sanoi, että näin paljon kuin tähtiä taivaalla, niin paljon sinulla on oleva jälkeläisiä.
Lähde maastasi, lähde suvustasi, isäsi kodista, siihen minkä minä sinun osoitan. Hän uskoi Jumalaa, hän luotti Jumalaa. Ja nyt sanot, että Abraham oli kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähtemään. Uskon kautta hän oli kuulijainen. Siis hän, Jumala sanoi, lähde maastasi ja suvustasi. Ja Abraham lähti. Ja tässä maailmassa, kun me olemme, täällä sanotaan, että Abraham lähti tietämättä, mihin hän oli saanut. Me voimme elää epätietoisuudessa. Kun me katsomme uutisia. Me olemme epätietoisuudessa, mitä tulee. Voi hyvänen aika, nyt siellä Ukrainassa tapahtuu sitä ja sitä. Ja nyt se uhkaa Baltiaa ja nyt se uhkaa Suomea, toi Putin. Ja näitä kaikkia, me pelkäämme näitä asioita. Me mitä tästä kaikesta tulee. Abraham oli kuulijainen Jumalalle ja meni sinne, lähti seuraamaan Jumalaa tietämättä, minne hän oli saapuva. Meidän tulee vain seurata Jumalaa. Pitää kiinni Jumalasta, pitää kiinni Jumalan sanasta, siitä mitä mä oon tänä iltana puhunut. Jos täällä on jotkut sellaiset, että oot vielä katsonut sitä alusta asti, mä sanon, että suosittelen kato, niin sä ymmärrät paremmin, mitä mä nyt puhun. Koska me ollaan edetty niin kuin loogisesti. Abraham oli kuulijainen sille. Me olemme kuulijaiset. Me olemme uskoneet evankeliumin sanoman. Jeesus on meidän Herramme. Jeesus on meidän pelastuksemme. Halleluja. Ja Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen. Jos maailma tuomitaan, Jumalan viha kohdistuu kansoihin ja jumalattomiin ihmisiin, niin meidät on määrätty saamaan pelastus. Näin sanoo Paavali. Halleluja. Ja hän lähti siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi. Halleluja. Meidän perintömme halleluja odottaa siellä taivaassa. Ja me olemme nyt jo päässeet Jeesuksen perinnöstä osalliseksi. Halleluja. Meitä sanotaan, että me olemme kuninkaallinen heimo, omaisuuskansa, pyhä papisto, omaisuuskansa, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, omaisuuskansa. Halleluja. Me olemme sitä nyt, halleluja. Ja kukaan Jumala ei ole tarkoittanut meitä tykinruuvaksi. Vaan saamaan pelastus. Pelastussana kreikan kielessä, kun se kreikkalaisesta alkutekstistä katsoo, se on soteria. Se tarkoittaa pelastua vaaroilta, sairauksilta ja onnettomuuksilta. Se tarkoittaa laajassa mitassa kaikin tavoin elää suojeluksen alla. Ja meidät on määrätty tähän pelastukseen. Vau, vau, vau. Vau, vau, vau. Halleluja. Meidät on määrätty pelastukseen. Halleluja. Ei minä ole määrännyt. Ei tämä ole minun sana. Tämä on Jumalan oma sana. Halleluja. Yhtenä päivänä meidät temmataan kuin Eenok tonne sitten. Aamen. Ja sitten me katsotaan vielä täällä näin Mooseksesta jotakin. Se on hyvin tärkeä asia, että Mooses ja 25 sanotaan, että hän otti mieluummin kärsäkseen vaivaa yhdessä Jumalan kansan kanssa ja saadaksensa synnistä lyhytaikaista nautintoa, katsoen Kristuksen pilkan suuremmaksi rikkaudeksi kuin Egyptin aarteet, sillä hän käänsi katseensa palkintoa kohtaan. Uskon kautta hän jätti Egyptin pelkäämättä kuninkaan vihaa, sillä koska hän ikään kuin näki sen, joka on näkymätön, niin hän kesti. Hän katsoi siis näkymättömiä asioita. Halleluja. Ja hän kesti. Usko on sitä, että me katsomme näkymättömiä. Meillä on Jumalan sana on näkymätön, meillä on Jumalan sana lupaukset. Me katsomme niitä näkymättömiä asioita. Ja niin teki Mooseskin. Ja sitten sanotaan, että uskon kautta hän pani toimeen pääsiäisen vieton ja veren sävelyn, sivelyn, ettei esikoisten surmaaja koskisi heihin. Hän pani toimeen sen veren sivelyn, kun Israelin kansa, sinä yönä kun Israelin kansa pääsi vapaaksi sieltä vankeudesta ja orjuudesta, Egyptin orjuudesta. Jumala tuhosi kaikki. Jumalan sallimuksesta tuli tuho ja enkeli. Niin, että kuolema alkoi kulkemaan siellä egyptiläisten seassa.
ja kaikki esikoisten eläinten ja ihmisten esikoisen tämä tuhoja enkeli tappoi. Ja nyt Jumala sanoi Moosekselle, oli antanut neuvon, että sivelkää omien talojen ne pihtipielet verellä. Ja siellä sanotaan, että minä kuljen teidän ohitse. Minä en salli tuomio tulla teidän huoneeseen, enkä kotiin. Ne ovat turvassa. Veri oli suojeluksena. Silloin kun Jumala tuomitsi egyptiläiset, ne sotajoukot ja faaraon, ja Jumalan tuomio oli kulki siellä Egyptissä, joka edusti maailmaa, niin tämä veri oli suojeluksena Israelin kansalle. Ja kuulkaa, Jeesuksen veressä on suojeleva voima tänä päivänä. Kukaan? Minullekin on, jotkut ovat jopa nauraneet tässä asiassa. Ai sä tämmöiseen uskon. Käytä nyt järkeä, hyvänen aika. Me joudumme tilanteisiin, että oma järki loppuu. Oma järki loppuu. Mutta halleluja, siitä alkaa usko. Me pelastumme uskon kautta. Uskon kautta hän laittoi tämän veren sinulle. Hän luotti siihen, mitä Jumala sanoi. Ja meidät ei ole määrätty vihaan, vaan saamaan pelastus Jeesuksen Kristuksen kautta. Tänä aikana, kun me olemme keskellä tätä pahuutta, keskellä epävarmuutta, ja uskovat keskustelevat, ovat levottomia huolessaan ja pelkoa täynnä ja tuolla kirjoittelevat ja heidän pohjimmaisena, kun he puntaroivat asioita, niin monilla on syvä pelko. Ja totta kai se on luonnollista se asia, että ihminen miettii näitä asioita, totta kai hän miettii. Ja silloin kun Jumala sanoo toimin näin, se tulee meidän henkeemme, se tulee meidän ymmärrykseemme se asia, että meidän pitää nyt toimia näin. Menkää sinne, paetkaa sinne. Jumalalta tulee ohje. Kun me olemme Jumalan yhteydessä, Jumalan henki haluaa puhua meille. Mutta meillä pitää olla ensiksi luottamus Jumalaan. Ja tästä mä olen puhunut täältä alusta asti tänä iltana. Ja vielä mä mainitsen, että jos joku et ollut niin alusta asti, niin me tehtiin perusta tämän puheen alussa. Mitäs se kello nyt muuten on? Onks mä puhunut vajaan tunnin vai mitä mä puhun? Tämä on meidän perustamme. Usko on luja luottamus siihen, mikä ei näy. Halleluja. Mä haluan rohkaista Jumalan kanssa. Mä toivon, että sä olet rohkaista. Kiitos taivaallinen Isä. Me kiitämme sinua tästä sanasta. Me kiitämme, että sä oot antanut meille sanasi. Ja me kiitämme, että sinä olet antanut poikasi Jeesuksen, josta sanotaan, hän on pelastaja. Hän on pelastaja. Taivaallinen Isä, me halutaan laittaa itsemme tämän sanan varaan. Me halutaan oikein asettaa itsemme tähän sanaan. Ja sanan lupauksiin. Herra, me haluamme luottaa sinuun. Ja me rukoilemme Suomen puolesta. Jeesuksen nimessä. Herra, on voimakas, ravisteleva herätys. Tähän maahan. Maahan, joka ravistelee. Herra, anna meille olla sillä paikalla, että me voimme olla edes auttamassa tämän herätyksen syntymistä. Että me voimme olla johdattamassa ihmisiä pelastukseen ja vapautukseen sinussa, Jeesus. Kiitos, että
Herra, sinä siunat omiesi, omaa seurakuntaasi, joka on kaikki kaikessa sinulle. Jeesus, se on kaikki kaikessa sinulle. Morsiamesi on kaikki kaikessa sinulle. Halleluja. Me siunaamme toinen toistamme, Jeesus, sinun nimessäsi. Kiitos, että me saamme antaa anteeksi, jos jollakin on jotain vastaan, veljeä tai siskoa Kristuksessa. Me saamme tässä antaa anteeksi ja tunnustaa, että hän on meidän veljemme, hänkin on meidän veljemme, hän on meidän sisaremme Jeesuksessa. Herra, me halutaan luottaa sinuun, panna täysi luottamus sinuun. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Olkaa siunatut, ystävät. Jeesuksen nimessä. Jatketaan rukousta. Lasketaan perustussanaa. Aamen. Nyt mä yritän sammuttaa tätä. Se pitää kääntää ympäri ennen kuin se sammuu. Jälleen niin kuin viime kerran. Tänään sanoin, että puhelinta ei voi kiertää, kun se on live-tilassa. Joo. Tässäpä sitä ollaan, ei vieläkään.